piutumista. Ei, me tota niin tehnyt noita syömishaasteita ja muuta. Meillä on kymppakanava sit tossa Guru ja Monster Juomassa. No niin, tervetuloa. Ja siellä rouvas henkilö. Tervetuloa Veera. Ja täällä on vanhoja tuttuja. Viimeksi saatit Putkosen ja Metulan kanssa haasteen, niin onks nyt joku semmonen, että tota, no niin, ollaanko reenattu vielä vähän kovempaa? Ei oikeastaan, koska alun perin meidän piti ottaa Mentula ja Putkosen kanssa puurohaaste, mutta ne nyt sitten jostain syystä lähtivät. Olisiko sinä sellainen pieni pelko ollut, että siellä on Kanerva Hanski nyt? Ja muistakaa katsoa Kanerva Hanskin YouTube-video. Ja täällähän meillä on tuttu mies, on Viron vahvin mies. Morjesta. Terve. Mitenkä teillä? Ihan hyvä. Tsemppiä kisaan. Sitten meillä on todella kova kilpasyöjä, Monsteri Ukko. Käykää katsoa YouTube-kanavaa. Paljon on mennyt parhaillaan ruokaa, kun olet vetänyt? Yleensä lautanen tyhjäksi. Eli lautanen tyhjäksi oli aika tyhjentävä vastaus. Onko meillä ajanottaja täällä jossain? Tota, no niin. Mä pistän tästä kello päälle. Aha, Hanski ottaa aikaa. Ja mä väliaikoja otan, mutta kokonaisajan, niin mä näen sitten editoidessa väliaikoja. Kuulutanko mä tästä, että lähtee? No, jos yleisö kuulottais, vedetään vaikka viiteen. Hyvä Veera! Poni! Poni! Tai itse sivu, niin nähdään vaikka. 4, 3, 2, 5, 4, 3, 2, 1, syö! Veera! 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 Yeah.
kaikki vauhtiin ja mennä vaan lopuun saakka. Hyvä Veera! Älkää pitää laitetta nopeita vielä! No niin Hanno, nyt loppuu äkkiä! No niin sit Hannu, siit vaan! No niin viimeinen, viimeinen! Sä et ainoastaan voittanut naisten sarjan mestaruutta, vaan menit miehetkin tohon noin ihan niin kuin... Aivan ne naiset, mitä muuten tulis! Nyt isot aplodit, kyllä on kova! Sori, ei halua sen enempää kettuilla, mutta on pirun hyvät perhepitsät tossa, otetaanko puolet? Mites baarin omistajan puolesta oikeasti tässä jotain palkintoja? Nyt täytyy sanoa, että tää oli kyllä ihme. Koko yleisö hiljeni. No totta kai, kun nainen voittaa miehen! Niin, mutta nainen oli kovempi kuin yksikään mies nytten. Ei olisi kannattanut jäädä odottelemaan. Onneksi olkoon paljon Veeralla. Mä toivoisin tänne nytten pari henkilökuntaa paikalla, niin vähän mietitään, että miten mennään tästä eteenpäin. Haloja! Tämä on suoritus Veera. Karvaa joka paikassa. Voi olla, että mitään paperia. Mä unohdin laittaa kellon pitää, mutta näkee tänne niitä. Niin Janekki, mennä vaan. Mutta täytyy antaa uploadit vielä viimeiselle tänne teistä katsottua oikealle. Mies syö vielä, että isä on loppunut, mutta loppuun asti mennään. Oliko siihen tiskin takana ketään, jos joku tulisi... Yes, hyvä. Joo. Olihan se näin parempi, kun se minuutissa syönyt. Mutta siis, että mä hävisin naisen. Joo. Ei mitään saa, ei sitä tarvitse pyytää anteeksi. Otetaanko toiset kupilliset? Eikö se vielä ole? Ei anneta nyt mennä, kun se on taas vähän paremmin. Jokaiselle kessan pari luovuttaa paidat tuolta ja... Voittajalle lisäksi lippis. Nyt täytyy kysyä Veeralta, että... Miten noin meni niin kuin omasta mielestä, mun mielestä aika helvetin? Ootko tyytyväinen? Minäkin olen sun suoritukseen tyytyväinen. Vähän on täysä. Venäkkö yläviitosen tien siihen? Mutta nyt kaikille yläviitosen. Hei, sääkin nyt ottaa sun siellä. Sorry, tässä tällä kertaa ja muuta kuin morjens. Hetken juomassa, Petra.